Heinäkuun 11. päivänä 2022 ajoin moottoripyörällä töihin. Työskentelin tuolloin Lousin rautakaupassa, mutta en koskaan päässyt perille. Jouduin onnettomuuteen, en nähnyt sitä miestä, joka tuli minua päin. Onnettomuus tapahtui silmänräpäyksessä niin nopeasti, että en ehtinyt reagoida. Tämä mies ohitti toisen ajoneuvon ja törmäsi suoraan minuun. Seuraava asia, jonka muistan, on, että olin sairaalassa. Palasin tajuihini siellä. Lääkäri, sairaanhoitaja ja ensihoitajat kertoivat, että minut poimittiin onnettomuuspaikalta ja että olin kuollut. He sanoivat, että olin menettänyt valtavasti verta ja että olin kauttaaltaan verenpeitossa. Sairaalassa, kun he yrittivät elvyttää minua, he menettivät minut useita kertoja. Minut kytkettiin hengityskoneeseen ja he joutuivat jatkuvasti taistelemaan saadakseen minut takaisin. Sydämeni petti, keuhkoni pettivät, kaikki minussa lakkasi toimimasta. Tämän tapahtuman aikana olin kuin ilmassa, maanpinnan yläpuolella ja yhtäkkiä liukastuin ja putosin kuiluun. Tämä kuilu oli pimeä ja syvä. Menetin tajuntani pudotessani sinne, mutta kun heräsin, huomasin makaavani joukossa käärmeitä. Yritin nousta ylös, mutta käärmeet yrittivät purra minua. Kun katsoin ylös, näin tikkaat, jotka ulottuivat ylös ja aloin kiivetä niitä. Mutta kun olin kiipeämässä, jokin tarttui minuun ja paiskasi minut vielä syvempään kuiluun. Tässä syvemmässä kuilussa näin ihmisiä helvetissä. He paloivat liekeissä, huusivat ja kärsivät tuskallisesti. En tunnistanut ketään, koska he olivat tulen ympäröimiä ja heidän kasvonsa olivat kuin hiiltynyttä lihaa. Haju oli sietämätön, hirvittävä. Se muistutti ylipoltettua grillattua kanaa, mutta vielä pahempaa. Tämä haju levisi kaikkialle. Tapasin siellä kaksi olentoa, toisen, joka oli demoni, ja toisen, joka oli saatana. Saatana sanoi, että tämä paikka kuului minulle. Vastasin, että ei kuulu. Demoni puolestaan sanoi tarvitsevansa sieluni. Sanoin, että he eivät voi saada sitä, koska en kuulu sinne. Väittelin näiden olentojen kanssa. Heidän ulkomuotonsa oli kauhistuttava, silmät olivat kuin tulen lieskat, ja heillä oli sarvet, kuten lehmillä, jotka ulottuivat molemmille puolille päätä. Heidän kasvojaan oli vaikea katsoa. Vaikka en tuntenut pelkoa heitä kohtaan, näin heidän pahuuden ilmeistään ja olemuksestaan. Ympärilläni näin muita ihmisiä kärsimässä helvetissä, heidän huutonsa ja tusinakansa olivat hirvittäviä. Vaikka olin heidän joukossaan, en tuntenut kipua kuten he. Näin myös, että helvetissä oli useita muita alueita ja sisäänkäyntejä, jotka johtivat toisiin paikkoihin. Kaikki siellä kärsivät ihmiset näyttivät hirvittäviltä ja heidän hajunsa oli kamala. Kuten sanoin, haju muistutti palanutta lihaa, mutta sitä on vaikea kuvailla tarkasti, se oli vain äärimmäisen vastenmielinen. En pystynyt tunnistamaan ketään enkä puhumaan kenellekään siellä, vain katsomaan heidän kärsimystään. Helvetti oli pimeä ja täynnä kipua, ja kokemani perusteella tiedän, ettei kukaan halua joutua sellaiseen paikkaan. Ensimmäinen demoni, jonka näin, oli saatana ja toinen oli demoni yksinään. Saatana oli se, joka puhui minulle. Hän oli hyvin pitkä, noin 3 metriä korkea. Hän sanoi minulle, että kuuluin heidän joukkoonsa, mutta vastasin, että en kuulu sinne. Sen jälkeen kohtasin toisen paholaisen, joka sanoi tarvitsevansa sieluni. Vastasin, että he eivät voi saada sitä. Väittelimme helvetissä, mutta he eivät voineet voittaa minua, koska jatkoin taistelua ja vastustamista. Kun saatana ei voinut voittaa minua, pikkaat ilmestyivät kuiluun ja aloin kiivetä niitä ylös kohti taivasta. Tikkaat olivat metalliset kuin galvanoidusta teräksestä tehdyt. Kiivetessäni tuntui, etten koskaan päässyt perille, mutta jatkoin kapuamista. Lopulta enkeli tarttui minuun ja veti minut ylös pikkaiden päähän ja päädyin taivaaseen. Taivaassa näin enkelien kauniin puutarhan, jossa oli paljon enkeleitä laulamassa.
Tunnelma oli täysin erilainen kuin helvetissä, siellä vallitsi rauha, lohtu ja kauneus. Enkelit olivat hyvin pitkiä, ehkä 2 tai 3 kertaa minun mittaisiani. Moni kuvailee enkeleitä siivekkäiksi, mutta nämä enkelit, jotka näin, eivät olleet siivekkäitä. Heillä oli pitkät valkoiset vaatteet, jotka loistivat niin kirkkaasti, että niitä oli vaikea katsoa. Vaatteet loistivat kuin aurinko. Enkelit olivat erittäin kauniita kuin ihmishahmoisia henkiä. Jumala vei minut helvettiin vanhempieni rukousten ansiosta. Äitini ja isäni rukoilivat jatkuvasti puolestani ja perheeni puolesta, pyytäen Jumalaa tuomaan minut lähemmäksi häntä. Uskon, että juuri heidän rukouksensa saivat Jumalan näyttämään minulle, mitä helvetti on, ja viemään minut myös taivaaseen. Kun Jumala vei minut taivaaseen, hän tarttui käteeni ja sanoi, tämä on taivas. Kävelin hänen kanssaan ja näin, millainen taivas oli. Vasemmalla puolellani näin enkeleitä kauniissa puutarhassa. Enkelit lauloivat kauniisti tavalla, jota en ollut koskaan aiemmin kuullut. Heidän laulunsa oli uskomattoman kaunista. Kun katsoin oikealle puolelleni, näin kirkkaan hahmon, joka loisti kuin aurinko, aivan kuin Jeesuksen kirkastumisen hetkellä. En kuitenkaan ollut varma, oliko se Jeesus. Kävelin hänen luokseen ja tartuin hänen jalkaansa. Alitajunnassani ajattelin, tämän täytyy olla Jeesus. Aloin puhua hänelle ja sanoin, sinä olet Jeesus. Hän vastasi, kyllä, minä olen Jeesus. Jatkoimme keskustelua ja hän sanoi, tämä on taivas. Jeesus vei minut suureen kokoushuoneeseen. Huoneessa kaikki oli kultaa, pöydät, tuolit ja pöydän reunat olivat puhdasta kultaa. Pöydällä oli kori täynnä hedelmiä. Jeesus sanoi, nämä hedelmät on valmistettu sinua varten. Syö vain. Otin yhden hedelmän ja söin sen, se oli herkullinen, todella maukas. Tämän jälkeen Jeesus katosi, enkä nähnyt häntä enää. Palasin enkelien puutarhaan nähdäkseni tarkemmin, mitä he tekivät. Enkelit katsoivat minua ja hymyilivät minulle. Taivas oli niin kaunis, että sitä on vaikea sanoin kuvailla. Neuvon kaikille, että heidän tulisi tehdä kaikkensa päästäkseen taivaaseen, koska taivas on paikka, jossa on täysin erilainen tunne. Se on paikka, jossa on erilainen mukavuus ja rauha. Se on kaunis ympäristö, kaunis paikka olla. Siellä on puita ja siellä on kauniita puita eri hedelmien kanssa. Voit nähdä järviä, vesiputouksia ja niin edelleen. Se on todella kaunista, aivan kuten Edenin puutarhassa, jossa Adam ja Eeva olivat. Taivas on paikka, joka on kuin paratiisi, kuten Edenin puutarha, se oli niin kaunis. Siellä oli kaikenlaisia hedelmäpuita ja kaikki siellä oli kaunista. Taivas on paikka, jossa tunnelma on täysin erilainen, se on niin kaunis. Enkelit, jotka näin siellä, Jeesus, jonka näin, ja puutarha, jossa näin nämä erilaiset hedelmäpuut, siellä on vettä, järviä, se on täysin erilainen paikka. Se on upea paikka olla. Rakastan olla siellä. Sanoin Jeesukselle, etten halua palata tänne, koska siellä on niin kaunista. Haluan jäädä tänne kanssasi. Jeesus kuitenkin sanoi minulle, että ei, minä lähetän sinut takaisin, koska sinulla on tehtävää minun tähteni. Tuon hetken jälkeen, kun Jeesus sanoi sen minulle, olin sairaalassa. Minut oli kytketty siihen EKG-laitteeseen tai mihin se nyt olikaan. Päähoitaja huomasi, että laite vilkkui ja rupesi hälyttämään, jolloin hän pyysi lääkäriä. Lääkäri tuli ja sanoi, että olen elossa, vaikka olin kuollut ja nyt palannut. Lääkärit ja hoitajat olivat hämmästyneitä siitä, mitä oli tapahtunut. Tämä tapahtui juuri ennen kuin päädyin helvettiin, eli ensin olin helvetissä ja sieltä siirryin taivaaseen. Taivaassa elämä palasi minuun. Sydämeni pysähtyi 3 kertaa ja lääkärit ja hoitajat sanoivat, että ei ole mahdollista selviytyä tästä. He varautuivat hautajaisiini, koska he olivat varmoja, etten tulisi selviämään tästä. Olin kuollut 3 kertaa.
En ole saanut selitettyä kaikkea, mitä kävin läpi, mutta sairaalassa kärsin paljon kipuja. On outoa, että on olemassa kipuja, joita en tuntenut, mutta sairaalassa tunsin niin paljon kipuja, että en halunnut elää. Kysyin Jumalalta, miksi minut tuotiin takaisin, jos olin niin kipeä. Miksi tuoda minut takaisin, jos minun täytyy kärsiä näin? Olin niin tuskissani, että mietin, haluaisinko jäädä kuolleeksi, kun en voinut kestää kipua. Mutta samalla, kun rukoilin sairaalassa, Jumala teki ihmeitä. Hänen apunsa oli jatkuvasti läsnä, ja hän auttoi minua käymään läpi ongelmia ja kipuja. Lääkäritkin sanoivat, että jos selviän tästä, en tule koskaan kävelemään enää, vaan jään rammaksi loppuelämäkseni. Sanoin lääkärille, että en usko sitä. En ota tuota kohtaloa vastaan. Rukoilin ja sanoin Jumalalle, sinä viet minut tästä läpi, ja jos olet tuonut minut tähän asti, aion nousta ja kävellä, koska en voi jakaa helvetin ja taivaan kokemustani ihmisille, jos jään näin. Lääkäri tuli takaisin ja sanoi, että harjoittelu on kovaa ja että minusta ei tule koskaan kävelevää, mutta koska taistelet niin voimakkaasti, niin uskomme, että tulet kävelemään. Sanoin heille, hyvä, sanoinhan minä, että aion kävellä. Jatkoimme taistelua ja Jumala oli kanssani auttamassa minua. Kun pääsin sairaalasta kotiin, jatkoin terapiaa. Vasen jalkani oli murtunut 7 eri kohtaa. Kävin läpi useita leikkauksia sairaalassa. Kun palasin sairaalasta kotiin kuntoutuksen jälkeen, tein kuntoutustyötä kotona ja hoitajat auttoivat minua. Oli eräs yö, jolloin minulla oli niin paljon kipuja vasemmassa jalassani ja huomasin, että vasen jalka oli lyhyempi kuin oikea. Sanoin, Jumala, kuinka voit antaa tämän tapahtua minulle? Miten voi olla, että toinen jalka on lyhyempi ja toinen pidempi? Sanoin, sinun täytyy saada tämä vasen jalka samanpituiseksi oikean jalan kanssa. Rukoilin sinä yönä, oli puoliyö ja herätin vaimoni ja sanoin hänelle, jokin tarttui jalkoihini. Tunsin käden, joka tarttui jalkaani ja veti sitä. Kun se veti, kuulin luiden ratisevan jalkani sisällä ja arvatkaapa mitä, tämä vasen jalka venyi ja tuli samanpituiseksi oikean jalan kanssa. Tämä oli toinen ihmeellinen teko, jonka Jumala teki. Toisena kertana olin huoneessani ja olin juuri rukoillut. Sanoin, Jumala, miten pystyn kävelemään normaalisti taas? Tuntuu, että tämä jalkani antaa minulle ongelmia ja tunsin sen, mitä lääkäri oli sanonut. Rukoilin ja sanoin, Jumala, minä haluan kävellä, enkä vain kävellä, minun täytyy juosta. Sitten kuulin, kuinka joku kuiskasi korvaani, ja se oli Pyhä Henki, joka sanoi, nouse ja juokse. Sanoin, nouse ja juokse. Minä tuskin voin kävellä, miten voisin juosta. Mutta päätin, että aion tehdä sen. Nousin ja juoksin talossa, ja vaimoni tuli ulos puhelimensa kanssa ottaen kuvia. Hän lähetti kuvan tyttärelleen ja sanoi, katso, täällä tapahtuu jotain kauheaa, hän on alkanut juosta talossa. Sanoin vaimolleni, tiedän, että olet hindulainen, mutta näetkö kaikki nämä ihmeet, jotka Jumala on tehnyt minun kautta? Mitä ajattelet tästä? Tämä Jumala, jota palvon, on tehnyt kaiken tämän minulle. Hän on pelastanut minut tästä sekasorrosta ja katso, hän parantaa minua. Hän sanoi, näen sen, mutta hindulaisena on edelleen vaikea kääntää mieltä. Mutta työskentelen yhä hänen kanssaan, rukoilen hänen puolestaan. Kasvoin roomalaiskatolisessa perheessä, emmekä lukeneet raamattua, emmekä ymmärtäneet, mitä raamattu oikeasti opettaa, koska roomalaiskatolisessa kirkossa ei oikeastaan selitetä raamattua. He lukevat vain kirjoituksia raamatusta ja siinä kaikki. Teimme ristinmerkin pyhällä vedellä ja polvistuimme, ja sillä se oli. En tiennyt mitään helluntailiikkeistä. Louisianaan mennessäni isäni sanoi, tulet saarnaamaan kirkossa Louisianassa. Sanoin, en aio saarnata. Hän sanoi, kyllä, tulet saarnaamaan. Ja niin kävi, että olin helluntai-kirkossa Louisianassa, jossa oli noin 500 hengen seurakunta.
Isäni sanoi, tule tänne saarnaamaan. Sanoin, en aio saarnata, en tiedä edes, miten lukea Raamattua. Miten voin saarnata? Hän sanoi, kyllä, tulet saarnaamaan, pastori haluaa sinun saarnaavan. Ajattelin, mitä ihmettä, mitä täällä tapahtuu. Menin sinne, olin niin hermostunut. Isäni sanoi, mene ja saarnaa. Sanoin, voi Herra. Muistin kuitenkin yhden Raamatun kohdan, joka puhui 10 neitsyestä, 5 tyhmästä ja 5 viisaasta, ja aloin saarnata siitä. Kun aloin saarnata, jokin valtasi minut, ja en muistanut enää, mitä sanoin. Puhuin jotain muuta, en edes tiedä mitä. Mutta kun saarnasin, koko kirkko oli hämmästynyt, ja pastori tuli saarnan lopussa, puristi kättäni ja sanoi, tulet saarnaamaan ensi sunnuntaina, me rakastimme sitä, mitä sanoit. Sanoin, mutta minä en ole saarnaaja. Hän sanoi, emme välitä, oletko saarnaaja vai et, mutta ihmiset pitivät siitä, mitä sanoit, ja tulet saarnaamaan ensi viikolla. Sanoin, oikeasti. Isäni sanoi, sinä saarnaat. Sanoin, en aio. Yritin kiertää kaikki, etten palaisi kirkkoon. Mutta sitten kirkon jäsenet tulivat luokseni ja alkoivat jutella kanssani. Sanoin, hyvä, tulen kanssamme kirkkoon, mutta en aio saarnata. Menin sinne ja istuin muiden joukossa, enkä aikonut mennä saarnaamaan. Isäni sanoi kuitenkin, tulet kanssani kadunkulmalle Louisianassa, me saarnaamme kadulla. Sanoin, hyvä. Menimme sinne ja saarnasimme kadulla. Seuraavaksi otin työn offshore-alueelta Meksikonlahdelta, missä rakensimme veneen kansia. Työtoverini, joiden kanssa olin, kävivät baarissa joka ilta, juhlimassa ja juomassa. He elivät huonoa elämää, eivätkä he olleet naisten kanssa, mutta he juopottelivat ja eivät eläneet hyvää elämää. En halunnut mennä heidän kanssaan, ja he alkoivat kutsua minua kaikilla nimillä. He kysyivät, oletko homo, miksi et halua tulla mukaan? Sanoin, mies, kuuntele, ei ole kyse siitä, mitä ajattelet, mutta en vain tunne oloani mukavaksi olla kanssamme juomassa ja tekemässä näitä asioita. Mutta he jatkoivat hyökkäystä minua kohtaan, ja sanoin, hyvä, haluatte minun olevan kanssamme, niin tulen mukaan. Menin heidän kanssaan yhtenä perjantai-iltana, ja he joivat kanssani, mutta en ollut raskas juoja, otin vain pari olutta, mutta silti juominen on juomista, tiedättehän. Niinpä kävelin pois tästä elämäntavan, koska aloin viettää aikaa näiden työtovereiden kanssa Meksikonlahdella, joiden kanssa työskentelin. Ja kun minulle sattui tämä onnettomuus, muistin isäni ja äitini sanat, jotka he olivat sanoneet minulle, pakenet Jumalaa. He sanoivat, haluamme nähdä, kuinka pitkään pakenet Jumalaa, koska Jumala tuo sinut luokseen, etkä tule pitämään siitä, miten hän tulee sinut ottamaan. Hän voi ottaa sinut helpolla tavalla tai hän voi ottaa sinut vaikealla tavalla. Se on sinun valintasi. Sanoin, en usko tähän kaikkeen, mitä sanot. Mutta kun minulle sattui tämä onnettomuus ja olin sairaalassa, silloin muistin sanat, jotka kaikuivat mielessäni, sanat, jotka isäni ja äitini olivat sanoneet minulle ja ne kävivät toteen. Jumala toi minut ja hän toi minut vaikealla tavalla. Nyt teen sitä, mitä minun täytyy tehdä. Kun Jeesus sanoi, että hän lähettää minut takaisin, koska minulla on työtä tehtävänä hänen puolestaan, tämä on se, mitä minun täytyy tehdä. Minun täytyy saarnata ja jakaa todistus, koska haluan, että ihmiset ja katsojat näkevät, mistä helvetissä ja taivaassa on kyse. Taivas on paikka, jonne me kaikki haluamme mennä, ja en halua kenenkään menevän helvettiin. Toivon, että kaikki voisivat mennä taivaaseen, ja sen vuoksi meidän on tehtävä tämä. Siksi toivon, että katsojat näkevät tämän videon ja antavat elämänsä Jumalalle. En ollut koskaan aikaisemmin uskonut, että on helvettiä tai taivasta. Olen kuullut helvetistä ja taivaasta, mutta en ole uskonut, että sellainen paikka olisi olemassa. Mutta sen jälkeen, kun kävin siellä ja todistin, mitä helvetti ja taivas ovat, voin sanoa,
että olen 100% uskovainen. Helvetti on olemassa, taivas on olemassa. Kiitos Jumala tästä mahdollisuudesta, että voin jakaa todistukseni, jotta katsojat voivat nähdä ja uskoa, että helvetti ja taivas ovat olemassa. He voivat antaa elämänsä Jumalalle, koska on vain yksi tie iankaikkisuuteen, ja se kulkee Jeesuksen Kristuksen kautta, hänen kuolemansa, hautaamisensa ja ylösnousemuksensa kautta. Jos he voivat hyväksyä sen, että Jeesus kuoli maailman syntien puolesta ja Jeesus rakastaa heitä ja haluaa heidän olevan taivaassa, heidän kodissaan, siunatkoon heitä, kun he katsovat tämän videon. Jeesuksen nimessä rukoilen.